Haluatko joku juontaa? Eki. Tehdään tästä tämmönen pienmuotoinen kokous. Ilta. Mikä on meininki? Hyvä meininki! Täällä kamerilla tää takana. Yeah. Elikkä takana oleva bändi on Roiha. Se tulee Lappeenrannasta. Mikä Roiha Lappeenrannasta, olkaa hyvä. Ja korvatulppia saa tuolta tiskiltä. We'll be right back.
menty. Rinteen Juha. Jos se muuta, niin ainakin Pieksämäen kartalle. Ainakin Pieksämäen kartalle. Ja Juha Rinne, Pyry Peippo, Marko Roisa, Sain Vitikka, Purasen Tommin äänessä. Eki on lähtenyt meille kuvailemaan ja olemaan semmosena sparraajana. Elikkä Eki ottaa kaikki osumat. Se on monaa. On se aika olennainen osa tuo luutu vireessä pysyy. Joo, tuo oli viisautta. Kaikki voi olla tuliliini. Okei, kaksi vastaan! Yksi! Valmiina!
Loistavaa! Hyvä Pieksämäki! Olemme erittäin toimme itsemme tervetulleeksi tänne. Mahtavaa! Loistavaa! Meidän tarkoitus on lämmitellä teidän oratorioon varten. Ei! Ja tota... Annetaan jo etukäteen oratorille aplodit. Palosammuttimen kokoinen, niin... No ei nyt ihan palosammuttimen kokoinen, mutta vähän nuorempi. Ja musiikkijutut oli vasta unelmaa, niin oratoriohan soitteli jo silloin ja katselin, että vautsi. Että ajatelkaa, miten vanhoja ne on. Kappaleet ovat meikäläisen käsialaa, kertovat minun rikkinäisyydestä ja omista kamppailusta. Niin kuin perus kaikki gospel-bändit. Soittelee semmosi biisejä. Seuraava kappale nimi on Vaihtelija. We'll be right back.
tyhjä sijaa. Kyllä, sinä lähdet.
Hei Ilari, sori. Mulla on sun kitara tavalla. Se varmaan ei heilu. Se varmaan meni niin. Niin Sami, älä heilu. Ja mikä siinä on, kun aina niitä pitää virittää? Peipata sinne lahjaan. Ensi kerralla. Se on vaan 4 kieltä. Roudarin teippiä ensi kerralla kenkiä. Hyvä. Kerta kaikkiaan. Eli piti virittää sen takia, kun... No en mä selitä. Tekosyyt. Tämä kappale on Matias Kaulasen lempibiisilevyltä, jota saa ostaa tämän konsertin jälkeen. Sitä levyä siis, ei Matias Kaulasta. Thank you.
kappale on säilynyt biisilistoissamme vuodesta Paavo Nurmi asti. Oh,
veljesrakka. No, ei, se on pyhä sulla, no, ei tota, oota. Sori. Hyvä. Tämä viimeinen kappale on tämmönen pitti kappale, että mennään näin. Minä synnyin uudestiin.
mihinkään. Aika tyyt. Joo, ei vaihtoehto. Vaimo lähtee koirakilpailuun ja minä jään pojan kanssa kotiin. Hei, me ollaan perheellisiä miehiä. Marko on onnellisesti naimisissa, Juha on onnellisesti naimisissa, minä on onnellisesti naimisissa. Minulla ei ole ketään. Se on onnellisesti. Hei. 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 Se on ihan hyvä tila toistaiseksi. Sami. Levyjä. Tuota, punatrakkiselta, punapaitaiselta mieheltä, joka on yhtä nahka kuin minäkin. Elikkä Ekille. Hyvä. Vielä yksi bändi, tommonen samanlainen kuulopäinen tämän bändin nimeksi, tulee Skinheads. Te. Ai se on. Te. Yöllä. Hei tota, meillä on jokin se Eero ja Lappeenrantaan, se soittelee oikeesti passoa, mut Eero nyt vähän sillä on tulossa muksu ja syksyllä olisi tarkoitus, niin se vähän leppäilee nyt tästä. Hei tota, tää on miun laulu. Tän, miun kaikki, me on siis nuorisopastori. Joo. Elikkä varhaisnuoret tykkäävät tästä laulusta. Mä oon joudun melkein joka parkkia tätä soittaa. Ja nyt te saatte kuulla tämän kappaleen. Tämän kappaleen nimi on Kaikkeni, mutta sinulla on taas Samista. Sami laulu. Sami, miksi kipuille? Sano minulle, että tiedä tuskaasi. Mutta aivan kaiken kokeesi. Se pilkaa, kun mielestäni minä kuulun.
huomi seuraavaksi. Oratorio.